Tervetuloa kuulolle. Mikä kuukausi nyt on? Kurikan kaupunki tekee paljon julkisia Tähän asti meni hyvin. Ei voi olla! Noin. Tervetuloa juhlimaan. Timo, poikki tästä. Poikki, poikki. No niin. Muiden yhteistyökumppaneemme ajankohtaisista Ai niinku kumman kalvosta. Ja meillä edelleen käy. Tervetuloa seuraamaan Formun syyskuun uutiskirjat. En halua, mutta se auttaisi, jos mä keskittyisin. Anna arvokasta tietoa, jonka avulla Ilmoittaudun mukaan 28.10. mennessä. Tervetuloa seuraamaan Formun syyskuun. Jatka vaan. Ei, miten tää nyt on tällaista? Noniin. Mitä mä tein? Et mitään, kun niinku